Mun nimi on Sisko ja teen töitä Kotkassa, Karhuvuoren koulussa ja Lankkarin koulussa ja Nuorisotila Velhossa. Mutta se on musta tärkeää, että ehkä just sen takia, että koska kaikki, tai siis nuoret on kumminkin erilaisista lähtökohdista tulee, että kaikilla olisi sit se joku niin kuin aikuinen, kenelle me voisi jutella niitä asioita. Mun työssä parasta ovat erilaiset ja inspiroivat kohtaamiset. Mun työssä parasta nuoret. Parasta tässä työssä mun mielestä on se, että voi jollain tavalla helpottaa nuorten elämää. Nyt nimenomaan netissä just siellä, mistä nuoret on koko ajan. Nimenomaan. Joo. Mä tykkään mun työstäni, että halkee.